This year, one school, over 200 slaves survive a bloodbath, and they become elite. Tällä videolla näytetään harvinaista kuvamateriaalia, jossa haastatellaan ja seurataan orjaa sen luontaisessa ympäristössä. Ei oo Hesarissa semmoista pätkää, ei oo. Siellä istutaan itse tietokoneiden ääressä päivät pitkät ja tehdään itse peuejournaa. Tuolla Afrikassa. Kadulla tai sillan alla? Ei hajua. Egyptissä jossain siellä. Ojassa. Ei mitään hajua. Suomessa? Aasiassa jossain vaikka. Jossain Saudi-Arabiassa. Jossain korvessa. Vai oliko se sitten Etelä-Amerikka? Semmosia, joilla on vähän viiraa päässä tai niillä on niin kuin... Ne käsittää asiat väärin. Ja niillä on vääristynyt maailmankuva. Omituisia, mitä ei niinku välttämättä ymmärrä, mitä ne ajattelee. Siellä ihmiset purkaa huolia jollekin valkotakkisille ihmisille. Ne laahustaa, kuola valuu. Ne luulee olevansa Napoleon. Semmosia hulluja kaikkea. Semmosia tyhjään tuijottelijoita ja semmosia omassa maailmassa. Ne on rakentanut semmosen oman maailman ympärille. Olen täydellinen ja ihana. Essiivi, illatiivi, partitiivi. Kakku. Jupiter. Joo. Krapula. Täydelliset naiset. Käsi. Ei. Kuule. En mä muista. 12-vuotiaana ehkä. No onhan sitä nyt jo jonkun aikaa. Voi ei, älä kysy. Kysy Ainolta. Mä sain traumoja siitä. Olisikohan 7-vuotiaana? Hämäriä aikoja. Sanotaan, että 4 vuotta sitten en mä yhtään tiedä kuolla. No, en mä tiedä. 10 vuotta sitten. Multa kysyttiin täällä, mä en oikeastaan tiedä. Siis kova. En mä tiedä. Semmonen niinku kivinen. Semmoinen ulokkeinen. Sehän on tosi sileä ja mukava, taittaa valoa nätisti. Ihon värinen. Ja siinä on myös jonkinlaiset aukot tuossa tuon hybrisysteemin alapuolella ja En mä tiedä, se on kiva. Se on ihanan tunnelmallinen. niin. Kai sillä jotakin tehdään. Ehkä sillä on tarkoitus. Mä nyt vaan kuvailen sitä tälleen spontaanisti. Musta se voisi toimia vaikka silleen niinku hyppyrinä, kiitoratana. 10,5 tuumaa. 7 senttimetriä. Pienempi kuin mulla. On! Veitsi. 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 Havupuusa neulon. Gandalf. Ootas nyt, Jessica Albalta se näyttää. Joku yöeläin. Joku ufo. Tosi isot silmät. Britney Spears. No toihan on Taru Sormusten herrassa se joku tyyppi, mä en muista sen nimeä. Aika ruma tyyppi, ei voi sanoa muuta. Se on joku orava apina.
Siinä on mun tätini. Juicy Val, eikö oo? No, joku hyvän näköinen se on kuitenkin. Homer Simpson. Sori, mä oon niin action. Olen täydellinen ja ihana. Ankat on kivoja, minä en. Suomeksi. Ankat on kivoja, minä en. Näytetäänkö toi? Noniin. Ei kauhean monelle.